Joo. Ali chat. Come on. Joo. Holla puhelimes olla aina Ines 3.0. Heitteritto hies 3.0. 3.0. 3.0. Heitteritto hies. Joo. Radataan kovempaa kuin Lamborghini. Joo, osata flowa, ei setit on fleasy. Holla puhelimes, olla aina Ines 3.0. Heitteritto hies 3.0, 3.0, 3.0. Heitteritto hies. Joo, radataan kovempaa kuin Lamborghini. Joo, osata flowa, ei setit on fleasy. AR Trap, life beat, tiputa se maikki, joo, ei. Teikö se matsi, joo, ei. Teillä ne vatsit, mä oon tien vaksi. Ota tähän jatsi, joo. Tiputa se yksi, kaksi, joo. Tiputa se yksi, kaksi, joo. Tiputa se yksi, kaksi. Katsotaan nyt, kuka otti se tatsi. Tiputa kakosel, mä tolle lavalle, jamelle ja päälle. Relaka toille. Sanelle taveni 101, eniten tabuja sanossa nyt. Pumpes tuntee, lukkaus tuntees, yksi, kaksi, ennen näistä tuntee. Tulin vetää parit lainit, joo. Muutenkaan mä hyppään mun kokista, joo. Sen jälkeen mikin päällä, kun lokat korviin ja vahetaan. Hitiks tää ilmasto? Ei mulla mitä sua vastaa. Sä saa tehdä mitä sua huvittaa. Älä sit mut jos räpäämä kova ja bumma nää bitit kus muutenkaan. Olisit kesä tai talvi, metsi vai jatka kuin jallis. Ja jos en ohi maista räppämäs, niin varmaan duunit paina halli. Vängävä piti ja oransi uppari 808, ei tarvi supari. Junnu räppäri träkki ja Salomonin pum pääkki. Holla puhelimes olla aina Ines 3.0, heitteritto hies 3.0, 3.0, 3.0, heitteritto hies. Joo, radataan kovempaa kuin Lamborghini. Joo, osata flowa, ei setit on fleasy. Holla puhelimes, olla aina Ines 3.0, heitteritto hies 3.0, 3.0, 3.0, heitteritto hies. Joo, radataan kovempaa kuin Lamborghini. Joo, osata flowa, ei setit on fleasy. Se on Young Uge. Yes, girl. Mihin mä katosin? Katosin. Mihin mä katosin? Katosin. Tulin mä takasin eeen. Musa vaan kaipasit. Se on Young Uge. Uge. Sun friendis Nukke. Nuke. Tykäsit musta. Se on mulle Uge. Skrr. Olit sä tapasit Hök. Joo. Sä tiedät toi on me. Se on muutenkin Ali Chat. Tyypi vaan nyppi. Turas hyppi. Tähän ei mennyt muuta kuin nolla syli. Max ei nää rimit the way. Sä voit tehdä liikeen meistä. Me ja mun päässä ei oo kaasukäppiä. Puhutaan ne pää niinku Timberlake. Kun puille pyrkiny väkillä hypinny räpänny niinku ny. Enkä oo tyrinny kävele kyllinny hypän mun sylinny. Mitä sillä väliny sale mun ettiny joo. Mut en mä tää rupee kyl ytäny leikki. Joo. Jos mä sä sanotaan aitoi feikki. Joo. Voi sanoa, että räppi urassa on paljon heittiin. Holla puhelimes, olla aina Ines 3.0. Heitteritto hies 3.0, 3.0, 3.0. Heitteritto hies. Joo, radataan kovempaa kuin Lamborghini. Joo, osata flowa, ei setit on fleasy. Kiitos. Joo, eli tosiaan me ollaan Lahti Juniors. Ali-itset. Kiitoksia paljon. Kiitos, Ali-itset. Ja te olitte Lahdesta, 12-vuotiaita. Ja mä kerron vielä kaikille biisin sanoman tässä. Vai kerrotteko itse? Haluaisitteko kertoa tällä biisillä, mikä oli tämän, mitä kerroitte tällä biisillä? No niin, eli me ollaan tämmösiä 12-vuotiaita lahtelaisia pikkupoikia ja tää meidän biisi on aika tämmönen nopea ja tässä vähän niinku mennään vähän mitä sun sattuu ja mennään aika nopeasti kaikkialla sinne sun ja tänne. Vähän niinku Lamborghini. Joo, itse asiassa kovempaa kuin Lamborghini. Niin. Ja sitten me ollaan vähän semmosia aika energisiä semmosia mitä se on niinku, semmosia ilopillereitä. Joo, just semmosia hulivilejä, niin tää kertoo vähän siitä. Semmosesta. Ja vielä niin, että ei välitetä heittereistä, ei välitetä vihaista. Ei. Se oli teidän viesti myös. Kiitos teille.